Tän on tuohon näin luovuttaen. Pitää saa tankua takapäätä matalempi tanko. Pitää säätää tankua takapäätä matalempi tanko. Ehkä. Mm-hmm.
Näinhän nyt on. Sepä ottaa käs. Ei.
sitten, että kattaa kässit vaan ajaa. Ottaako sulle? Onko hermo enemmän? No. Purkaako nuo lasit, piti nämäkin kasata. Äijä. Niin ihan läskiin ja... Saanko vaan äijä? Tuo on lipsi irti saata. Äijä. Saanko äijä shredderit? Mä okei, ensin itse vähän aiheuttaa. Vittu, kun koko ajan jotain. Tämä puoli kahvan lämpäri ja tuo liipasin lämpäri lähti pois päältä. Ei, ihan jäähän meni. Mä ajattelin, että mä tästä vetäisin tonne. Tuo. Niin, tuo nyt kun mä ajattelin ja katsoin, että mihin se jatkuu. Mulla loppuu akku näistä lassista. Mä helvetti. Ostan lajet veeris. Käykö kamera vielä? Käski käymään meilläkin. No ajaappa, niin mä tuun perässä, saatana. Ei tässä pitkälle päin. No mutta sen mitäpä. Se pitää näkkiä, kun mä menee huuruun, niin tämmösään. Ei. Ota pois. Ota pois, lasi. En saatana ota ennen. Yli tukkaa viimeksi. Tee kräki epi tuohon. Käänny krä tuohon ja sitten tuosta. Näin. Oota. Incredible sakke. Tää tänä lepaa nää keelapista. Eihän mennyt sinne. Ei, mä yritin tuonne, mutta ei se kyllä mennyt sinne. Ja risujen taista. Saapa nähdä. Tää on tuosta vieressä.
Mitä? Se lapio tässä. Ei ole lapio. Tarvittaa mukaan päästä. Etkö mä nähnyt tuota puolella? Tää just tuli. Tää kannattaa pakki. Pikkupakki. Alkaa tuo lumivallu sulamaan niskaa pitkin. Kivasti. Täällä on vielä kiinni. Kallistu tuosta just tuo. Yeah.
ollenkaan. Eikä se tuon mätäästä. Saakka nää tänne päin kallistettu. No sitten se... Tästä saa, niin se kun lukee pari, jos mä otan näin, niin se ottaa vaan telan kulma kiinni sitten. Sillä, että pääsit tälleen lumeen. Pois siitä mä rinteestä, niin... Voidaan mä tästä vielä. No sen päältä sitten.
Siitähän se perä tippuu tuonne kuusen juureen. On kattavaa raskas. Huono kunto.